Minne matkoilta Sanna ja Misa tässä terve. Moi. Meidän kanssa pääset henkisen kasvun retriitille, jossa pääset pohtimaan, mitä se elämä on tai mitä se voisi olla. Ja itse tutkiskelun ohessa me käydään katsomassa kaikkia nähtävyyksiä. Tässä Tarankirjan luonnonpuisto. Se on 2 tunnin ajomatkan päässä meiltä ja meidän mielestä ylivoimaisesti paras, koska se on sopivan kokoinen ja siellä näkee aika paljon kaikkia. Nämä on meidän retriiteiltä kaikki nämä kuvat. Ja tää Tsempkan kuumat lähteet, se on henkilökohtaisesti mun yksi suosikeista. Tuo turkoosi lämmin vesi tulee suoraan aktiiviselta tulivuorelta Kilimantsarolta ja se on sen takia lämmintä. Se on tommonen köysi, siellä pääset vapauttamaan tätä sisäistä lastasi ja nauttimaan täysin rinnoin tuosta lämpimästä ja kauniista maisemasta. Siellä on myös noita pieniä kaloja. Ne on aika mielenkiintoisia otuksia, kun ne syö tuota kuollutta nahkaa tuosta jalan ihosta. Sitten me käydään myös patikoimassa tuolla Kilimantsaaron rinteillä ja käydään katsomassa tuommoista Materunin vesiputousta. On muuten todella vaikuttava paikka. Se on 75 metriä korkea toi vesiputous ja matkalla saatetaan törmätä vaikka tommosiin kameleontteihin. Tuo vesi, mikä tuolta Kilimantsarolta putoaa tuohon, niin se tulee tosiaan 75 metrin korkeudesta ja se on ihanan viileitä ja raikastavaa, jossa voi käydä vaikka pulahtamassa. Virkistää oikein mukavasti. Ja takaisin tullessa päästään nautiskelemaan henkeä salpaavan kauniista maisemista ja nähdään esimerkiksi toi Merun tulivuori. No sit kun on kävelty siellä vuorilla, niin päivän päätteeksi päästään tekemään itse kahvia. Poimitaan pavut, kuoritaan ne ja paahditaan ja tommosella kirnulla sit jauhetaan ja keitetään kahvit ja tulee muuten aika hyvää kahvia. Täällä meillä on myös aivan loistava lounas. Minne-matkojen majoitus on noin 4 kilometriä Mossin keskustassa ja aivan tuliterät bungalovit, joissa on ilmastointi, jääkaappi ja kaikki mahdolliset mukavuudet, vessat ja suihkut ja systeemit. Ja internetti toimii kuin junan vessa. Nämä on tosiaan ihan uusia, valmistunut siis kirjaimellisesti muutama päivä sitten. Näihin retriitteihin sisältyy puolihoito ja meillä on täällä suomalainen kokki, joka loihtii meille todella loistavat pöperöt. Näiden nähtyjen ohjelmanumeroiden lisäksi meiltähän voi sitten pyytää mitä tahansa. Me tehdään Kilimantsaaroa ja yksilöllisesti räätälöidään semmonen matka kuin haluat. Meillä ei ole mikään mahdotonta. Ota yhteyttä.